Joo, tässä taas. No, tässä aiemmin puolustusministerimme oli hieman puhunut siinä, että se harkitsee, että kutsuntoja voisi ulottaa naisiin myös, että kaikkien pitäisi mennä kutsuntoihin, ja sitten tämä voisi aiheuttaa sen, että asevelvollisuuteen niin kuin naiset alkaisi suhtautua myötämielisemmin ja menee myös niin kuin mukaan armeijaan. Kassahan on nyt perusjuttu, niin kuin syntyvyys ja kaikki muu on romahtanut, niin ei ole sotilaita tarpeeksi, että no, tässähän on hienoa, että Kaikkonen uskoo yleiseen asevelvollisuuteen, mutta kaipaa lisää sotilaita. Niin, tykinruokaa ei ole tarpeeksi, niin tarvitaan jostain sitä kaapia lisää. Ja kun syntyvyyttä ei tunnu saavan lisää nyt ainakaan ihan heti, niin sitten ajatellaan, että otetaan naisia armeija sinänsä. Jossain tapauksessa se voi onnistua. Siinähän on tutkittu, että jossain tapauksessa vaikka varsinaisia taistelutehtäviä ei välttämättä ole niin paljon, mutta logistiikkaa ja huoltoa ja muita vastaavaa on tarvittu. Sodan aikanahan lotat oli ilmavalvonnassa ja raisteina ja muita vastaavia, jos oikein paha tilanne tulee. Eli tässä aletaan kai huolestua, sanotaan näin. Mitä oikeasti puolustusvoimat katsoivat, niin, meillä ei kohta sotilaita, vaikka rauta on hemmetisti, niin kuin hemmetisti tykistöä ja varmaan uusia hävittäjiä hankitaan, toivottavasti laadukkaita ainakin. No. Ja tästä on niin kuin suurin piirtein puolustusvoimat ja puolueet vähän samaa mieltä, että okei, ehkä me tarvitaan näitä hävittäjiä ja muita vastaavaa. Ei ole ainakaan vieläkään mistään kuullut, että Venäjä ei ole ystävä. No, Neuvostoliitosta sanottiin kaikenlaista, mutta no, sehän paljastui mielenkiintoiseksi paikassa sinänsä. Mutta tässä nyt vähän mietin myös, että jos kolmannes alle 30-vuotiaista miestä jättää asepalveluksen suorittamatta, tässä on vähän monista syistä johtuen, että jotkut sanoivat, että yhdessä asuminen ahdistaa miehiä. No, että no, tämä on vähän aika osalle vähän mielenkiintoinen. Mutta sinänsä ei välttämättä yllättävä. Niin kuin mä oon puhunut, tiettyihin ammatteihin ja tehtäviin kaikki ihmiset ei vaan sovellu syystä tai toisesta johtuen. Armeija on yksi niistä. Ja sielläkin on oikeasti totta, että kannattaa katsoa, että niin, kenelle sä annat aseen ja opetat niin kuin ampumaan ja toimimaan taistelutilanteessa jossain määrin. Joo, ehkä kannattaa vähän katsoa, ketä siihen ottaa. Myös siinä puolella, että pystyykö ne sitä tekemään. Jos ei, okei, se ei pysty, voidaan lähetetään pois. Tai sitten, onko siellä minkälaisia ideologioita ja näkemyksiä ja muita vastaavia, että sille kannattaa opettaa tällaista. Siinä voi tulla vähän mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Niin kuin mä puhuin aiemmin, että Ruotsissa, kun harkitaan asevelvollisuutta takaisin, kun ammattiarmeija ei saanut väkeä, kun ei halunnut maksaa sitä. Mutta sitten myös miettii, että ketä sinne on hankita. Mitä jos tulee vähän joku rajumman luokan islamistiuskonen ja, tai joku fanaatitto, anarkisti, äärivasemmista tai äärioikeistolainen sinne ja se haluaa vähän sotilaskoulutusta. Ja siinä vaiheessa voi ruveta vähän niin kuin miettimään, että kannattaako tuota tyyppiä nyt kouluttaa oikeasti. Puhumattakaan mahdollisista muista mielenterveysongelmista. Ja sitten se perusjuttu, onko siinä puolustustahtoa? Haluatko ne puolustaa maata, että katsoako ne, että maa on puolustamisen arvoinen ja niin päin pois. No se vaikuttaa tietysti aika rajusti kanssa. Mutta se on se, että mielenterveysongelma on kanssa se yksi iso syy, minkä takia jätetään pois. Ahdistaa siinä monen tekijän summana. Ja mielenterveysongelmaisille ei ehkä kannata antaa aseita. Siinä voi olla vähän hassuja seurauksia. Eli tämä on tullut ongelmaksi. Ja Suomessa niin kuin ajatellaan, että puolustusministerikään ajattelee, että niin, tarvitsee tässä lisää kehoja ja ruhoa tähän tiede, niin otetaan naiset mukaan. No, mikäpä siinä tietyllä tavalla. Kai ne on päättää, että tämä on yksi vaihtoehto sinänsä. Ja tässähän on joitain, että Suomen Reserviliiton toinen varapuheenjohtaja Terhi Hakola sanoi, että naisten kannattaisi hakeutua, koska niin, naisilla on kyberosaamista ja kannattaa hakeutua johtamiskoulutukseen. No, kyllä sinne osa lähtee, koska ne, jotka menee vapaaehtoisesti, niillä on motivaatio ja niillä on tahto tehdä sitä. Joten siinä on aika hyvät elementit saada niin kuin jotain aikaiseksi. Mä oikeasti mietin, että onko tässä, niin kuin jotkut puhuu, että jossain vaiheessa on pakko liittyä NATO, kun oma puolustus ei riitä. Mutta muistatte, että Trump haluaa sen 2% puolustusmäärärahan PKT:stä. Suomi ei taida ihan heti siihen yltää. Joo, ja sitten puhutaan myös siitä, miten koko yhteiskunta militarisoituisi. No ainakin ne, jotka käy armeijan ja niin päin pois. Että onko siinä vaarallinen tilanne. Mä mietin, että onko tässä lopulta pelkkä käytännöllisyys pakottaa muutoksia. Ehkä siihen NATOon liittymiseen.
ja myös siihen, että pitäisikö Suomenkin siirtyä ammattiarmeijaan. Ilmavoimathan on jo, ei niin päästä reserviläisiä lentämään niin kuin sellaisilla raskaalla raudalla ja muita. Eli meneekö se lopulta sitten siihen, niin kuin Ruotsissa yritettiin, mutta Ruotsissa ei haluttu maksaa niille ihmisille. Se on se ongelma. Niin, ammattiarmeijassa on niin kuin, vakaumusta voi riittää, mutta jos sillä ei tule toimeen, niin no, eihän siinä ole sen pieni pikkuruinen ongelma tietyllä määrin. Tai puhumattakaan kunnioituksesta tai jotain, jonkinlainen kulttuurillinen muutos tarvittaisiin siihen tietyllä osin. Eli katsotaan, miten Suomessa käy tässä vaiheessa. Mutta jos joku on huolissaan tässä vaiheessa, niin menkö sitten itsepuolustuskursseen harjoittamaan kamppailulla ja opetelko ampumaan tai muita. Tietääkseni näitä on paljon tapahtumassa ja joissain on käynyt itsekin. Eli siinä on pieni tavoite, jota on sitten. Mutta se, että puolustusministeri nyt alkaa harkita, että niin, pitäisikö kutsunta saada naisiakin myös sinänsä. Joo. Ne alkaa käydä vähän epätoivoiseksi tässä vaiheessa. Sitä alkaa vähän näkyä. Nyt alkaa oikeasti huolettaa tätä tilannetta. Eli odotetaan jonkin aika. Pari hallituskautta, niin eiköhän naisetkin ole pakoteta jälleen siihen armeijaan sinänsä. No, jokainen voi olla mitä tahansa, mutta kertoo sinänsä ehkä hallinnon epätoivosta, että nyt aletaan tällaistakin harkita sinänsä. No, eikä se sitten mennä NATO ja ammattiarmeija, ja niille pitää maksaakin siinä, että saadaan puolustuskuntoa, jos oikeasti alkaa pelottaa. Katsotaan, mitä nyt se Venäjä tekee siellä. No, toivottavasti emme hemmetin muiseksi sotkuksi. Tässä kaikki. Jatkoja.